Morjes, mä oon Ville Videospace, ja on taas tullut puhun teille Cinemadrome-filmeistä, koska Cinemadrome oli tuossa viime viikon loppuna 15-16.11.2019. Ja se oli 19. Cinemadrome, ja ensi vuonna onkin sitten juhlavuosi, kun on 20. Cinemadrome, ja eli Cinemadrome täyttää silloin 10 vuotta, eli 2010 vuonna aloitettiin ja nyt ollaan päästy jo näin pitkälle, joten silloin näytetään kunnon spektaakkelia kyllä, mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Nyt tässä videossa, nyt alkoi niinku tuleen kovaa kamaa, eli siis ensin näytettiin Cinemadromessa toi Lighthouse, minkä mä arvostelun edessä videossa. Sä pääset tosta linkistä jostain, niin pääset katsomaan Lighthouse-arvostelun. Jos ei sitä näy, niin mä oon pistänyt sen tänne videon kuvaustekstiinkin kanssa ja oon pistänyt nää playlistiin kyllä myös. Mutta ainakin minua alkoi nyt enemmän miellyttämään tämä ohjelma, mistä on seuraava Herkku Pallero, eli perjantai-iltana. Klo 2015 alkanut elokuva Viimeinen partiopoika, joka onkin sitten klassikko. Tätä vähän niin kuin siinä, missä toi oli ainoa ensi-ilta, toi Lighthouse tuolla tälläkertaisessa Cinemadromessa, mutta tää onkin sitten tätä klassikko-osastoa, että enemmänhän Cinemadrome on keskittynyt esittämään tämmöistä vähän niin kuin vanhempaa matskua, ja tää on siis leffa vuodelta 1991, Warner Brosin tuottama ja Tony Scottin ohjaama ja Shane Blackin käsikirjoittama ja Bruce Willisin sekä Damon Wayansin tähdittämä Buddy Cop-toimintaelokuva. Ja ainakin mun mielestä viimeistään tänä niin kuin Cinemadromen näytöksenä, niin tää oli kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin piru hyvä. Tää toimi kyllä niin kuin isolta kankalta kuin häkä, sanotaan näin. Siis niin kuin, mä oon nähnyt tämän leffan varmaan niin kuin, tähän mä olisin ainakin tusinan verran. Ja siis kyllä mä muistan, kun pentuna katsottiin ihan sikamonta kertaa, ei tätä leikattua video, tää on leikattu pari minuuttia. Ei ole leikattu 6 minuuttia, niin kuin leikkaustiedoissa sanotaan, mutta niin kuin, siis se on kyllä kuitenkin katselukelvoton torso. Siksi mulla on tässä nyt tää Blu-ray-levy, missä näkyy olevan myös toinen ihan hyvä Bruce Willis-elokuva, Last Man Standing siinä, mutta eipä siitä sen enempää, vaan puhutaan viimeisestä partiopojasta, ja tosiaan niin tätä tuli pentuna katsottuna niin kuin leikkaamattuna Filminet-versiona, ja ai että se oli hyvä, tässä on, se oli silloin hyvä, mutta nyt se niin kuin oli kyllä niin kuin parhaimmillaan, siis niin kuin lähdetään nyt ihan, niin kuin, mistä tämä kertoo, eli siis Bruce Willis esittää Joe Hallenbeckia, eli tämmöistä yksityisetsivää, joka sitten elämä menee vähän huonolla, että se löytää vaimonsa toisen miehen kanssa, ja sitten tämä toinen mies tapetaan, ja käykin ilmi, että tämä toinen mies on se kaveri, joka oli sen etsivä toimiston johtaja, ja se oli antanut tarkoituksella Bruce Willisille sitten duuni, missä varmasti joutuu tapetuksi, koska siinä on niinku takana tämmönen mafiajärjestö tai rikkaan porhon tämmönen johtama rikollisliiga, joka yrittää saada uhkapelaamisen laillistettua Kalifornian osavaltiossa. Tässä on sama jännä juttu, kuten esimerkiksi Shane Blackin myös käsikirjoittamissa Lethal Weaponeissa, mikä muun muassa ollaan hikisten leffanörttien kanssa käsitelty, että se juoni ei ole niin kauhean tärkeä tässä, että siis mun on tosi vaikea miettiä, tai mun on tosi vaikea kuvailla tätä, niin kuin, tätä viimeisen partiopojan juonta, eikä se ei ole kauhean oleellista, vaan oleellista on tämä parivaljakon kemia, eli Damon Wayans ja Bruce Willisin nämä Buddy Cop-kemia, ja se toimii tässä niin kuin, ihan sikahyvin. Tässä on ihan sikahyvää läppää mun mielestä, ja koko ajan niin kuin, tulee niin kuin semmoista moottoriturpavitseä, että nämä on niin kuin varsinaisia sananiakkoja nämä kummatkin miehet sitten, ja ne tykkää vitsailla ja kertoo törkeitä vitsejä, rasistisia vitsejä ja kaiken näköistä tämmöistä. Ei tässä nyt kyllä mun mielestä kovin rasistisia vitsejä ollut, mutta niin kuin, kuitenkin.
jotenkin sopisi ehkä ajankuvaa. Ja tosiaan ajankuvasta kertoo se, että nämä vetää koko ajan röökiä, ainakin Bruce Willis, ja tässä käytetään tosi huonoa kielenkäyttöä kyllä, ja nämä on kaikki semmoisia asioita, mikä minua miellytti. Ja varsinkin minua miellytti hyvä, siis niin kuin erittäin hyvällä tavalla tämä on niin kuin siis oikein oppikirjaesimerkki siis niin elokuvasta, joka on toksisesti maskuliininen. Siis tämä on niinku periaatteessa parodia jo niistä, eli Bruce Willisin tämä sankari on just semmoinen lone hero, mikä ei puhu eikä pukahda, vaan hän tykkää ratkaista ongelmat niin avioliitossa kuin sitten niinku muiden ihmisten kanssa niinku ennen kaikkea lyömällä, mutta ei se kyllä vaimonsa lyö, mutta niinku hän ei suostu puhua mitään muuta kuin huorittelee vaimonsa, ja tämä niinku myös kuvataan semmoisena romanttisena asiana. Joo, mä tiedän miten... Mikä siinä on niinku taustalla. Kyllä ne tekijätkin on itse tehnyt, mutta niinku, siis tämä on aivan saletti semmoinen leffa, mitä nykyään ei enää kyllä niinku tehtäisi kyllä. Tämä on jotenkin niin balls to the balls ysäriä, tai oikeastaan kasaria, vaikka tämä on 91 julkaistu, niin selvästi sen juuret on vielä 80-luvulla tässä, että 90-luku ei ole ihan vielä kunnolla alkanut. Ja siis tämmöiset elokuvat oikeastaan... Niinku, näitä tuli tosi paljon 80-luvulla ja vielä 90-luvulla, mutta kyllä tämä mun mielestä Viimeinen partiopoika on vähän niin kuin sen aallon niin kuin semmoinen kulminaatio, huipentuma, että sen jälkeen vasta, niin kuin, siis oikeastaan niin kuin tämän jälkeen alkoi vähän niin kuin tämä buddy cop movie, klise ja tämmöinen genre alkoi vähän niin kuin olen sitten vähän niin kuin nähty jo, ja niitä ei sitten enää kauheasti tehtailtu. Mutta kyllä täytyy sanoa, että tällä niin kuin vuonna 2019, kun sen näki elokuvateatterissa oikein, niin kyllä siinä tuli oikein sellainen nostalgia, lämmin fiilis, että ai piru viekö, ai vitsi, tämä kyllä leffat oli silloin hyviä. Ehkä se kertoo jotain myös minustakin ihmisenä, mutta niin kuin, come on, mä oon näiden kanssa varttunut sitten, ja nämä on mulle nostalgisia ja lähellä sydäntä. Tässä on helvetin hyvää actionia, kunnon vanhanaikaista rähinätoimintaa, missä lyödään turpiin ja ammuskellaan aseilla, ja veri roiskuu runsaasti, ja tietysti kaikki on tämän nähnyt, joten mä voin tässä kohtaa spoilata sen, tietysti niin kuin, mikä on jäänyt niin kuin silloin jo pentuna tosi vahvasti mieleen. Itse asiassa tässä on helvetisti niitä kohtauksia. Mutta niin kuin mä puhuin tästä tietenkin loppuhuipennuksesta, missä mies tipahtaa helikopterin propelleihin, että oh my god, siinä on kyllä niin kuin, siinä on yritystä. Ja sen ei tarvis pudota. Sen ei tarvis osua niihin propelleihin, mutta nyt on elokuvan tuotantoyhtiö ja ohjaaja on sitä mieltä, että niin kuin, me halutaan, että tämä Mr. Milo lähtee näyttävästi. Ja hot damn, niin se lähtee. Mutta tuossa leffateatterissa mä katsoin, niin siis tässä on niinku, tää leffa alkaa klassikkokohtauksella siinä, kun Billy Blanksin näyttelemä tää futispelaaja alkaa ammuskeleen siellä jalkapallokentällä. Sitä ennen on tullut tää menevä jalkapallobiisi. Mähän en ole tunnetusti mikään kauhean urheilun ystävä, mutta tässä tapauksessa minä annan anteeksi, koska nää on toteutettu tosi hyvällä maulla nämä jutut siinä. Ja eikä tosiaan jenkkifutis ole mikään niin kauhean oleellinen asia, mutta vaikka se onkin osa sitä juonta. Mut anyways, niin se alkaa sillä foodiskenttäkohtauksella, ja sitten se esitellään Joy Hallenbecks, kun se herää krapulassa, ja nämä pikkupojat heittää oravan sinne sen autoon, ja sitten se, kun se myöhemmin sanoo, että mitä sä oot tehnyt, en mä tiedä, mä nussin oravan hengiltä, ja siis siitäkin toinen typerä läppä, kaikki ihan täyttä kultaa, ja sitten kun Jimmy Dix, siis tää Damon Wayansin esittämä hahmo, niin heittää sitä yhtä liigakaveriansa, heittää amerikkalaisen jalkapallolla naamaa. Ja sit kun mä nyt tässä vaan vanha mies muistelee, niin sitten tää on kans ihan legendaarin, tää mitä me monta kertaa niin kun puhuttiin aina, että aine, kuinka vitun kova jätkä se on, tiedätkö, se, että niin kun, annakko röökiä, ja se sanoo, että se pahis sanoo, että no vittu, tässä on röökiä, ja sitten lyö sitä poskeen, ja sitten Bruce Willis sanoo, että okei, anna vielä toinen rööki. But touch me again, I'll kill you. Ja sitten se totta kai se lyö, ja sitten Bruce Willis se lyö siltä niin kuin nenäluun aivoihin sitten, ja eli se tappaa sen siihen. Herää vaan kysymys, että minkä takia Bruce Willis ei käytä tota iskua niin kuin aina, kun se haluaa päästä niin kuin pahasta tilanteesta kuivin elävänä hengissä, sitä mä en tiedä. No, juu, siinä onkin, siis Viimeinen partiopoika on mun mielestä niin kuin aika definitiivinen tämmönen virtaviivainen actionfilmi,
90-luvulta. Ja hyvä toiminta, hyvät läpät. Shane Black on Shane Blackeimmillään tässä kyllä, että niin kun siitä ei pääse mihinkään. Ja Bruce Willis on ehkä Bruce Williksenämmään tässä filmissä, että niin kun se on just omiaan tämä rooli sille, että mitä se tässä on, niin kun tosi rappiolla oleva kyttä. Ja myös pahikset on hyviä, ja mä en muista millään ikinä kuka sen näyttelijän nimi on. Onkohan se toi Taylor Negron, vai mikä näyttelee Mr. Miloa, koska niin kuin Mr. Milo on tosi vittumainen mulkku, siis tää elokuvan pahis, että siinä on se legendaarinen kohtaus, kun se ottaa stiletin esiin ja sanoo Bruce Willikseltä, hey, you think you're so fucking cool, but for this once, I would like to scream, I would like to hear you scream in pain, ja Bruce Willis sanoo, että se vetää röy. Play some rap music. Oi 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 oi, kun on kovaa kamaa. Tää on kovaa kamaa. Tää tietysti tietyllä varauksella suosittelen, jos tää nyt ei ole välttämättä tämmönen äijätoiminta sinun kuppisi teetä, niin tuskin sä tästä käynyt niin kamalasti ihastut, mutta niin kuin tällaiselle 80-luvun Arnold Schwarzenegger, Steven Seagal, tämmöiselle akselille, jos sun yhtään niin kuin, tiedätkö, niin kuin, mieli halusi yhtään niin kuin sinne, sinne päin on suuntautuneita, niin mä sanoisin, että tää on kyllä solidia toimintaa. Annan tälle täydet 5 tähteä, ehkä 4 tähteä olisi oikeasti, mutta tää oli niin hieno Cinemadrome-kokemus kyllä, että niin kuin, tää ansaitsee mun mielestä niin kuin täydet 5 tähteä kyllä ihan ilman muuta. Yksi hienoimmista Cinemadrome-näytöksistä ehkä. Ehkä koskaan. Niitä on ollut tosi hyviä. Esimerkiksi Predator ja Commando on ollut kyllä niin kuin aika täydellisiä napakymppejä. Ja sitten tietysti The Room, mihin päästään tässä mun Cinemadrome Sikermän seuraavassa jaksossa sitten. Mutta puhutaan siitä sitten myöhemmin. Tässä oli viimeinen partiopoika. Ehdottomasti kannattaa katsoa, jos sitä varsinkaan ei ole nähnyt ja tykkää näistä, niin silloin varsinkin. Tai jos on pitkä aika, kun oot viimeksi nähnyt, niin katso se ihmeessä ja nauti, koska se on... Siinä on sitä toksista maskuliinisuutta, missä nykyään niin kauheasti panikoida. Kyllä. Kiitoksia, että jaksoit katsoa tämän kokonaan tähän asti. Ja muista, että seuraava Cinemadrome on 15.2019, eli ystävänpäivän aikaan. Silloin on jotain ehkä aiheeseen liittyvää spesiaalia, että silloin jatketaan näissä merkeissä. Mutta huomenna jatketaan näissä Cinemadrome-arvostelun merkeissä, että niin kuin siihen asti moro. Muista tilata kanavakin vielä, se on aina niin kuin se, mikä meikäläisen sydäntä lämmittää. Kiitos, moi!